Tervetuloa Livion Key-koulutukseen. Tällä videolla käymme läpi, kuinka lisäät uusia käyttäjiä organisaatioosi. Käyttäjien hallintaan pääsette vasemmalta valikosta löytyvästä Käyttäjät-linkistä. Valitse oikeasta yläkulmasta Luo uusi. Ensimmäisenä täytyy antaa käyttäjän sähköpostiosoite ja valita kieli. Käyttöoikeuksia annettaessa valitaan, mihin organisaatioyksikköön oikeus annetaan. Lisäksi valitaan käyttäjän rooli. Rooli määrittää, mitä toimintoja käyttäjä voi suorittaa Livion Key-järjestelmässä. Käyttöoikeudelle voidaan myös määrittää viimeinen voimassaolopäivä. Klikkaa linkkiä nähdäksesi eri roolien käyttöoikeuksien erot. Suosittelemme rajaamaan ylläpitäjän roolin muutamille henkilöille organisaatiossa ja antamaan muille normaali käyttäjän roolin. Kun uusi käyttäjä on tallennettu, hänelle lähtee sähköpostiin kutsu liittyä organisaatioon. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitoksia katselemisesta.